Joo, tässä taas. Tässä on nyt hieman uutista ollut siitä, miten pahoinpitelyt alaikäisten tekemät on kasvussa merkittävästi. Joidenkin mukaan tässä on parisataa ollut vuonna 2021 ja se on 2 kertaa enemmän kuin vuotta aiemmin, että nousua on melkoisesti sinänsä. Olisipa pörssikursseissa tai tilin kasvussa samat luvut, niin se olisi aika kiva. Mutta tämä on aika huolestuttava tilanne. Poliisi puhuu tässä, että tästä on tulossa aikamoinen vitsaus kai sinänsä. Hyvin huolissaan, koska väkivalta on tullut aika pahaksi, häiriökäyttäytymistä ja muuta. Että se ei ole vaan pahoinpitelyä ja muita vastaavaa niin kuin lyömistä ja potkimista, mutta siellä on myös nöyryttämistä ja muita ja teräaseita löytynyt entistä enemmän. Eli tässä ollaan aika huolissaan. Eli jotain tarvitsisi tehdä. Ja tässähän on mielenkiintoista sinänsä sanoa arvovalinnoista puhutaan, että yhteiskunta ja viranomaiset olisivat epäonnistuneet tehtävässä. Mä ruvennut miettimään, onko tämä yleinen, mikä sanotaan aina syylliseksi. Viranomaiset ja yhteiskunta epäonnistunut. Miten se on näiden nuorten vanhemmat? Ja niiden lähipiiri ynnä muita vastaavaa. Onko tässä jotain ongelmaa? Suomessa on yleensä niin kuin tietyllä tavalla, tietysti me ollaan jossain määrin, meillä on tehty niin kuin tällainen valtio, jossa me pyritään huolehtimaan kaikista ihmisistä. Eikä sen takia on helpompi sanoa, että se on yhteiskunnan vika silleen ja viranomaisten ynnä muita vastaavaa. Tällainen kasvoton ja laaja-alainen syyllinen, jota ei ole helppo syy. Jota voi helpommin syyttää, kun ruvetaan tutkimaan taustalla, että mikäs takia nämä nuoret tekee tällaisia tekoja, alaikäiset. Rupeaa niin kuin oikeasti lyömään, potkimaan, kantamaan niin kuin teräaseita ja nöyryyttämään toisiaan. Mistä ne on tällaiset asenteet saanut ja tällaiset tavat? Tämä oli se mielenkiintoinen kysymys. Mutta haluaako kukaan ruveta tutkimaan tätä, koska silloin voi olla vaarassa. Kato, jos kaikki nämä viranomaiset ja muut menee vähän tutkimaan taustalle, että mitäs tässä on, minkälaiset se vanhemmat ja muut vastaava oli. Oho, sieltä voikin löytyä jotain epämiellyttävää. Ja sieltä tulee ikäviä tilanteita. Ei ole ensimmäinen kerta sinänsä, kun näin tehdään sinänsä. Koska mitä? Aina yritetään rauhoitella sitä, joka voi aiheuttaa eniten ongelmia, tai koitetaan jättää se sivuun. Sen takia surullista niin kuin on tapauksia, jossa esimerkiksi suvun kesken koitetaan vaientaa se, joka hei, kritisoi jotain. Koska se on helpompi vaientaa kuin se oikeasti, joka tekee karmeita asioita, koska se voi tuottaa hemmetisti ongelmia. Eli tämä on aika mielenkiintoista sinänsä, että meikkaille tätä yritetään jatkaa edelleen merkittävästi, että viranomaiset ja yhteiskunta on epäonnistunut. Niin sitä voidaan turvallisesti syyttää ja sitten tutkia lisää resursseja siihen. Kun ruvetaan tutkimaan, että mikä tällä taustalla on, minkä takia nuoret tekee tällä tavalla, mikä sitten perhesuhteet, ystävyyssuhteet, kaikki muut, mitä siellä taustalla on. Varsinkin niin kuin missä se asuu, jossa se on saanut nämä tällaiset käyttäytymismallit. Ei ne kaikki voi olla psykopaatteja tai muita vastaavia, se on aika karmea tilanne. Eli siinä on jotain muutakin. No, mutta en nyt usko, että ne viranomaiset ihan heti rupeaa tutkimaan. Tietysti vaitiolovelvollisuus ja muita, että rupeaa vähän selvittämään, että mitä siellä taustalla on. Minkä takia tämä nuori on oikeasti tekee tälleen. Aha, onko vähän jotain vielä ikävämpää siellä perheessä, että jos sitä rupeaa tutkimaan, niin voikin tulla vähän melkoinenkin juttu. Siinä voi olla koulukuraattori äkkiä vähän miettiä, että niin, uskallanko mä mennä puhumaan tai kutsumaan vanhempia ja muita. Mitä jos mä oon itse oikeasti vaarassa? Jotenkin alan pohtia, että tässä taustalla on jotain muuta. Mutta yhteiskunta ja viranomaisten niin kuin yleinen syyttäminen on helpompaa kuin yrittää jotain saada vastuuseen sinänsä asiasta. Sen takia esimerkiksi kun niitä koulussa on tapahtunut pahoinpitelyitä ja muita vastaavaa, ei rehtorille tai opettajille anneta potkuja. Niin vaan koitetaan saada niin kuin vaiennettua nämä oppilaat ja muita vastaavat ja niin päin pois. Niin. Katsotaan miten tässäkin käy. Veikkaapa, että yritetään edelleen jatkaa viranomaisten ja yhteiskunnan syyttämistä. Koska kuka haluaa pistää ne ihmiset oikeasti vastuuseen? Koska siitä voisi tulla ongelma. Tässä kaikki. Jatko.